Äitipossu näppäilee isäpossu. Isäpossu laittaa keittoa lounaaksi. Isä, saadaanko mennä katsomaan, kun äiti tekee työtä? Ette saa. Ette ole vaivaksi. Äidin tärkeä työ vaatii keskittymistä. Senkin tyhmä. Äitipossulla on paljon tärkeää tekemistä. Äiti, voidaanko me tulla sinun syliin, kun sinä teet työtä? Ette voi Pipsa ja Jyri pääsevät katsomaan, kun äiti näppäilee tietokonetta. Äiti, voidaanko pelata tietokonepeliä Kivaa Kana-emoa? Voimme pelata Kivaa Kana-emoa myöhemmin. Nyt on tehtävä työtä. Äiti, saadaanko auttaa? Lopeta.